Meillä Vilppulan niin kaikki mansikat kasvaa tunneleissa, pöydillä, sopivalla poimintakorkeudella. Joo, eli viime perjantaina on aloitettu meillä mansikan istutukset täällä näihin tuplamuovitunneleihin ja tässä se nyt sitten päivä kerrallaan etenee tämä mansikan istutus ja tosiaan nämä on meidän ensimmäisiä istutuksia, joista pyritään satoa saamaan siihen kesäkuun heti alkuun. Joo, eli tässä on nyt favorilajike. Täällä on nyt tänään aloitettu tunnelien muovitus tällä alueella vadelmatunneleissa ja meillä toimii 10 hengen tiimi ja tavoite on 0,5 hehtaaria päivässä. Hyvä tunnelimuovi kestää vähintään sen 6-8 vuotta, jos ei aikaisemmin tule mitään vaurioita, muovireikiä tai mitään. Ja tosiaan me peitetään talveksi kaikki meidän muovit tuolla mustalla suojamuovilla. Meillä on niin viljelyalalla hyvinkin erityyppisiä tunnelirakenteita. On enemmän varhaisviljelyyn soveltuvia lukiinitunneleita, muun muassa myös tuplamuovilla ja lisäksi on sitten näitä perinteisempiä kesäviljelyyn soveltuvia tunneleita eri tunnelitoimittajilta. Joo, eli tässä on 3. viljelyviikko lähdössä näillä vadelmilla liikkeelle ja nämä on tulossa meidän ensimmäinen istutusryhmä ja näistä taimista tullaan poiminta sitten kesäkuussa aloittamaan. Joo, eli tässä on nyt sitten isompi istutusryhmä, joka on istutettu viikko sitten ja on nyt noin viikon vanha. Ja näistä tullaan myös sitten heinäkuussa poimimaan satoa. Marjat toimitetaan itse lähialueen kauppoihin tähän Lahden seudulle sekä pääkaupunkiseudulle ja lisäksi tukkuliikkeisiin. Ja toki meillä voi tulla pistäytymään meidän omassa tilapuodissa, joka palvelee marjakauden aikana.